Itse asiassa tarkkaan ottaen, niin viime sunnuntainen 100 metrin ennätys oli ensimmäinen Carl Lewisin tekemä maailman ennätys. Jälkikäteen tuli Soulin kisojen dopingjupakan jälkeen myöskin satasen ennätys hänen nimiinsä. Ja nyt hän teki sen sitten oikein kunnolla ja nyt pituuteen jälleen oikein hyvä hyppy. 8.91, mutta 2,9 metriä sekunnissa. Sentin yli Bob Beamonin maagisen maailman ennätyksen, mutta tuuli tulos. Pituudessa Mike Powell, viides hyppykierros. Powell on kakkosena, 8.54. 37 senttiä. Suurta mestaria perässä, mutta nyt tuli pitkä potku. Nyt tuli pitkä potku. Jännitys on kovaa. 8.95 maailman ennätys. Viides heti päässä aamun rajasta. Hyväksyttävissä olosuhteissa ja Mike Powell lähtee kunniakierrokselle. Nyt jo katkeaa Carl Lewisin voittojen sarja. Nyt lähtee Lewis vauhtiin. Ratkaiseva hyppy, tästä se lähtee. Saksaukset ja pitkä hyppy jälleen. 8.84 ei riitä. Mike Powell on maailman mestari. Carl Lewis saavutti urallaan yhteensä 10 eriväristä MM-mitalia.